Kattokaa pojat, minkä löysin. Vau! Ylikkään lampaan. Ei tarvitse kylmällä maalla maata. Näyttää sellaiselta lampaalta, että on täältä vielä varastettu. On tää mun näköinen. Se on meidän lampaita. En mä sitä epäile, että se lampaita tuntis. Niin. Mutta kyllä tää mun on. Mä kysyin siltä, että kuulut sä kellekään, ja se sanoi, että bää. No niin, ei. nyt heittäydytään törkeeksi. Ollaan asiallisia nytte. Ja lammas tähän takaisin. Se on meidän lammas, etkö se ymmärrä? Teidän lammas. Niin, kysy siltä vaikka. Kun se on mun alalla. Niin, tänne nyt se. Ei sitä sillä lailla viedä. Se otetaan pois, jos Ajattele mitä se maksaa. Ei se mitään maksanut. Se tuli tuolta vaan kyytiin ihan noin vaan. No eikä varmaan sanonut muuta kuin pää. Ei sanonut muuta. No niin, mutta joka tapauksessa ennen kuin mä hermostun, niin lammas maahan, vapauta se. Ei sitä sillä lailla viedä. Mä puree kaikkea hyvää lammasta laittaa siihen maahan. Kyllä mä vietän omaa telttaani tässä näin. Et muuten vie mihinkään sitä lammasta. Loppuu se peli. Se on sellainen asia, että nyt se lammas tähän takaisin nyt. Tämmöisen kanssa pelaamaan. Ei, älä pois! Tulla siinä nyt osumaan. Muutenkin vieraalla paikalla olette, olkaa asiallisesti nyt. Se oli eilen aiheutitte ihan samanlaisen ongelman. Teistä ei ole mitään muuta ollut kuin harmia koko sakista. Roskasakkia koko porukka! Painakaa takaisin sinne, mistä olette tullut! Näitte kaikki meidän lampaa! Lampasti viedään, kun ei muutakaan voida! Lampaita! Älä nyt viitti! Sulla se lammas nyt takaisin sieltä! Hiljaa pojat! Hiljaa! No niin. Lähettekö? Ei ne lähde mihinkään. Linjo! Saadaan se pois sieltä! Linjo! Annetaan teille tulla rauhassa, pojat! Tää niille, mistä lammas pissii! Lammas on edelleen täällä! Niin on, mutta ei oo kauaa! Päälle! Päälle! Eteen! Nähtiinpä kenen lammas on. Joo. Lammas on mun niin kuin mä sanoin. Sitten uskonut jos täältäkin vähän. Nyt on kivaa koko raha edes. Hyvä yleisö! Tässä oli ikiaikaista oikeutta. Oikeus on aina seurannut voittajan miekkaa, niin tässäkin tapauksessa. Alkaa aika lämmin. Nää muutenkin pahaa, jos nyt nyt rupee haisemaan pahalla tässä auringossa mädäntyessä, joten raadot ylös! Paraskin puhuja. Tässä oli
näytettä, miten kilpimuuri kohtaa kilpimuurin. Vähän miten ikäviä jousiampujat voi olla. Mut seuraavaksi vähän kunniakkaampaa taistelua mies miestä vastaan. Esitellään muutama erinäinen rautakautinen ase. Saadaanko ensimmäisenä esiin valkokirves? Valkokirves on tällainen pitkään, jonka päässä on tommonen valtavan liittävä teräinen kirves. Soturilla ei voi olla hilpeä silloin, kun hän käyttää salkokirvestä, joten tämä on tämmöinen taitava soturin ase. Saadaanko joku raukka vastaan tälle kaverille? Vastassa on kylläkin rikas mies, eli on kilpi ja miekka. Ja joka kaverilla ei miekkaa löydykään. Katsotaan miten käy. Ase, joka ei kilpeä voi käyttää. Keessä on myös halpa valmistaa. Haista sä! Sen sijaan rautapaita on todella kallis. Saman verran kuin omakotitalo. Miekka. Saman verran kuin semmonen kunnon mersu. Eikä puhu nyt mistään 60-luvun mersusta, vaan ihan kunnon mersu. No niin, mä haluan ton miekan nyt. Selvä homma. Minkäs mä jäinkään? Löytyykö käsikirves? Yleisimmistä aseista viikinkiajalla on käsikirves. Voi olla kunnon sotakirves tai sitten voi olla sellainen halakuukirves, joka on nyt vaan otettu, kun pitää lähteä vähän kauppareissuun. Ollaanko vastustaja miehelle? Saattaisiko vielä viimeisenä nähdä miekkamies vastaan miekkamies? Onko se kahdella aseella? No niin, kun sä kerran nyt ryöväs multa miekon, niin menkö sitten?
Muutama tiedotusluontoinen asia vielä ennen sitä. Sotturit! Rinkkiin! Tässä näytöksessä meitä on piirittäneet Ulvilaan kaartiin! Mikä Oodenin partio? Ulva löytyy tuolta takaa, Odin löytyy tuolta edestä, jos haluat tulla keskustelemaan näistä varusteista tai kokeilemaan niiden painoa tämän jälkeen. Me jäädään hetkeksi kuvauttamaan itseämme, mutta teille löytyy lisää viihdettä, kun menette tuolta portilta seuraavaksi ulos. Siellä on muutama mies peräviettojen kanssa näyttämässä, miltä näyttää. Tulee Selvä. Lukurit on valmiina kiittämään.